No niin, hipit. Nyt ohjelmassa kauppakassivideo täältä Dubai Marinasta. Kaupastahan saatiin yllättävän montakin pussia, kun pari 30 sinne rahaa laitettiin. Mutta mitäs täältä löytyy? Oho! Vihko. Kyseessähän siis oli... Tästä nyt ei vissiin hirveästi saa toukkuu, mutta Al Maija niminen kauppa tässä Dubai Marinassa ihan lähellä. Tässä ekassa pussissa olikin pelkästään vihko, eli tehokkaasti on nyt pakattu nämä. Seuraavaksi on mehu, jossa on tekstin mukaan, tää lukee englanniksi toisella puolella, appelsiinia sekä ananasta. Sitten vähän vanukasta löytyy. Danette, tää on varmaan semmonen brändi, mikä löytyy länsimaistakin. Banaaneja, tuttu monelle. Sitten vähän jogurttia, tääkin aika peruskamaa, mutta tota. Ja joku kanaleipä. Mut sitten meillä on hevosvoimaa myös. Mä en ole ihan varma, onko tätä tarjolla sitten ihan vaikka koto Suomessa tai muuta. Katsotaan sitä lisää kohta. Joo, siinä on aikaa vielä kynän lisäksi löytyy sitten Yorkie patukka, mikä on ainakin itselläni entuudestaan tuntematon. Mutta sitten meillä on vielä tämä kolmas pussi, jossa löytyy Max sipsejä. Muistan, että taffelilla olisi ollut samanlaisia ihan Suomessa justiin myynnissä, mutta ehkä se on joku eri. Sitten sokerina pohjalla, ilmeisesti näkin kaksi sen, että piti omaan pussiin laittaa, niin on tämmösiä lammaskebab-pötköjä. Mä ajattelin näitä koittaa tuossa joko pannulla tai sitten jos täällä on uuni, mä en ole ihan varma, että mä en ole täällä vielä ruoan laittu puolet tässä luukossa tutkinut, niin jos uuni löytyy, niin mahdollisesti siinä sitten lämmittää. Mutta katsotaan sitten tätä patukkaa vähän tarkemmin. Eli täällä on täältähän löytyy maitosuklaata. Joo. No. Mä ajattelin, että tässä on jotain täytettä, mutta tää on ihan perussuklaatia vaan tossa, aika mitään sanomatta. Mutta ihan siis tietysti hyvää, mutta vähän pettymys olisi enemmän makuja peräänkuuluttanut. Ja kokeillaan sitten tätä hevosvoimaa. Aika tommonen patteryhenkinen maku. Ja mitäs muuta? Sitten me voidaan nää sitten kokeilla sitten. Tässä chipsithän siis ovat hyvin tavanomaisen näköisiä. Joo, ei näissä juurikaan makua ole, että ehkä patukkaan niinku 3/5 ja sipsit 2/5. Tämä juoma nyt tämmönen perinteinen hyvänä puolena, että on viileästä tuijettu on ulkona, vaikka kello on jotain 9 maissa illalla, niin ulkonahan on toki jotain. Varmaan siellä alle 40 astetta nyt on, mutta kuitenkin yli 30, että aika lämmintä, niin vähän tulee hiki tuossa soppailessa. Mutta kylmänä menee oikein hyvin, että 4/5 tolle. Toki tuohon ostoksen sieltä vielä sitten tämmönen vesisatsi, mutta vesi nyt on kaikille tuttua, sitä ei varmaan tarvi maistaa, mutta tämmösiä ostoksia tällä kertaa.